Aikala! Tää on niin liukas, että Väkänen viitti yrittää ottaa tätä kiinni. Se heitetään maahan aina. Niin. Olipa hyvin. No hei vaan ja tervetuloa Korjamarjan keitosten ihka ensimmäisen vlogin pariin. Eli nyt on menossa neulemaraton 2021 kevät. Eli tuolla Instagramin puolella Fool Me Once Fibersin emännöimä tämmönen sosiaalisen median neuletapahtuma tai tämmönen yhteistempaus tietyllä tapaa, jossa jaetaan tiiviisti viikon ajan erilaisia neulomiseen liittyviä asioita ja yhdessä täytellään viikon ajan neulepingoa ja jaetaan neuleaiheisia kuvia tuolla Instassa. Ja mä päätin nyt sitten kuvata tällaista vlogia tämän viikon ajan. Katsotaan, onnistunko kuvaamaan joka päivä. Aloitushan on tälleen helposti sunnuntaina, joten ei ole kauhean haastava päivä siinä mielessä lähteä kuvaamaan, mutta katsotaan, miten sitten on työviikon aikana, että ehtiikö, mutta mä en ota silleen paineita, että mä yritän saada joka päivä jonkunnäköisen pätkän teille tänne laitettua, mutta jos se jää muutaman minuutin mittaiseksi, niin sitten se jää, että sille ei voi sitten minkään, mutta ehkä tässä nyt ensimmäisenä päivänä ihan pikkusen pidemmin. Eli toisin sanoen, tämä ei ole nyt sellainen mun normaali jakso, vaan mä vähän juttelen mistä hyvältä tuntuu ja ehkä vähän tähän neulemaratonin neulekuvahaasteen päivittäisiin haastekuva-aiheisiinkin liittyen. Ja tosiaan tässä samalla tämän päivän osalta ainakin niin tulee vähän videopätkiä mun päivän kulusta, eli nyt ollaan vähän niin kuin puolessa välissä päivää, kello on 2 sunnuntaina 14.2. ja olette varmaan tähän alkuun jo nähnytkin vähän pätkiä, miten mun päivä lähti käyntiin, eli pientä aamuulkoilua koiran kanssa ja sitten vähän teekupposen ääressä neulomista ja sitten meillä oli tuossa aamupäivästä vähän koirareeniä tuossa ihan meidän pihalla, pääsin reenaamaan koirakavereiden kanssa hakureenit ja siitä varmaan oli ainakin jonkunnäköinen videopätkä tässä. Ja nyt on tällainen pieni tauko tässä välissä, kohta pitäisi vähän syödä jotain ja jos jaksaisi pieniä sivoilutoimenpiteitä toteuttaa ja sitten pitäisi lähteä seuraaviin reeneihin koiran kanssa. Ja niistä ehkä sitten tuossa lopussa jonkun näköinen pätkä. Tämän päivän neulekuvahaaste aihe oli lankarakkautta. Ja mä laitoinkin jo kuvan tuonne Instaan aamusta ja laitan tähän nyt pienen pätkän myös siihen kuvaan liittyvää videota päälle pyörimään. Eli mun lankarakkaus kohdistuu tällä hetkellä suomalaiseen villaan ja nimenomaan
Suomen lampaan villaa ja Kainuun harmaksen villaa. Ja tässähän mulla on nyt menossa tää metsänpeitto, neulepaita, ihtiiriekko nitsin neulepaita puikoilla ja kaarokkeessa mennään, taitaa olla joku viitisen kuvio kerrosta vähän reilu vielä tuossa jäljellä ja sitten tulee kaulus ja sitten tämäkin paita valmistuu, niin tämähän on mulla nyt tulossa siis tuosta Vuonojen Pentti paitalangasta, luonnonmustasta ja sitten tämä valkoinen oli Vuonojen Tiltaa. Tarkistetaan taas, kun mä en ikinä muista tuota nimeä, kyllä Tiltavillalankaa. Eli myös Pentti paitalanka on Suomenlampaan villa, tensel, sekotetta ja Tiltaan 100% Suomenlampaan villaa. Ja tämä on nyt kolmas Suomenlampaan villapaita, jota mä itselleni teen. Eli mä tein sen kirjoneolle paidan tuossa joulukuun aikana. Ja se oli erilaisista Suomenlampaan villoista. Ja sitten mä oon tehnyt aikaisemmin Kainuun harmaksesta sen yhden metsäpaidan. Ja ne on ollut kyllä nyt tosi paljon käytössä. Mulla on ollut koko syksy ja talven käytössä se Kainuun harmaspaita ja nyt sitten toi kirjoneolle paita ja tästä tulee sitten seuraava metsäilypaita mulle itselleni. Ja tosiaan tuossa videolla ja sitten se Insta kuvassa näkyy sitä mun Suomenlampaan värjäämättömien lankojen valikoimaa. Tätä Novitan Suomi-villaahan mulla oli se 500 grammaa ja tästä mä haluaisin kans tehdä jonkun paidan. Jonkun sellaisen aika simppelin peruspaidan, jolla on pienellä twistillä. En ole vielä ohjetta valinnut. Mut sit mulla olisi täällä kasa näitä erilaisia jämiä. Täällä on Pentti paitalankaa, täällä on Kainuun harmasta, täällä on Ilo ja Suru sukkalankaa, täällä on Väänöullia parissakin värissä. Täällä on Hakamaan Tukuvuul Hakamaata, Hakamaa DK:ta. Ja näistä nyt sitten pitäisi varmaan tehdä jotain lapasasiaa, koska mulla on yhdet sellaiset villalapaset, joista on peukalot nyt jo ihan rikki. Ne pitäisi ehkä parsia, mutta täytyisi ehkä tehdä toisetkin lapaset, koska niistä on jo aika paljon irronnut sieltä sisältä sellaista nukkaa ja villaa, niin ne ei ole enää ihan niin lämpöiset kuin ne oli alun perin. Niin näistä pitäisi jotain lapasia lähteä tekemään. Ja voisin tässä nyt sitten samalla vielä vilauttaa. Mulla on täällä yksi tämmönen värjättykin Suomenlampaan villavyyhti. Mun mielestä on nyt tosi hienoa, kun niin kun, kyllähän kasvivärjättyinä on Suomenlampaan villaa saanut. Sitten toki Tukuvuulilla on ihanat sävyt, mutta nyt on alkanut koko aika enenemissä väärin. Tulee myös näitä käsivärjättyjä tämmösiä niin kuin vähän luksusvärjättyjä lankoja tavallaan myös näihin Suomenlampaan villoihin. Eli tässä on pohjana Vuonojen Vilhelmi ja tämä on Wulmi Juanssin värjäämä. En nyt muista, tämä oli joku jelly jam. Joku hillo. Hillo tämä oli, mutta tosi kaunis tällainen väri. Niin tästä mä nyt sitten oon kovasti miettinyt, että meneekö nämä sukkiin vai tuleeko näistä niinku yhdessä jotain, koska mulla on täällä sitten no tulee koko aika noin paitalangat täältä, mutta mulla pitäisi olla Vilhelmiäkin. Mulla on tumma harmaata Vilhelmiä ja sitten mulla on tätä hiekan väristä Vilhelmiä, niin näistä olisi ihanaa ehkä tehdä joku palkki. Tai sitten huivia tai sukkia tai jotain. Mutta tosiaan koko aika enenemissä määrin on tullut hommattua Suomenlampaan villaa ja siitä neulaminen on kyllä ihanaa. Sen verran ehkä vielä tästä neulemaraton viikosta, että mä Instaan tarinoihin laitoin myös tavoitteeni silloin
taisin laittaa se jo eilen. Ja jos nyt oikein muistan, niin neule suunnitelmiin mä kirjoitin, että 1/4 keskeneräisestä paidasta olisi valmis. No, tässä ollaan jo hyvin pitkällä, eli todennäköisesti se on siis tämä paita, joka valmistuu toivon mukaan. Ja tarkoitus on edistää myös noita kaikkia kolmea muuta paitaa jossain määrin. Ja sitten olisi tarkoitus saada villapesusukat valmiiksi, eli villapesuohjelman. Villapesuhaasteeseen osallistun neulomalla helmikuussa ne villapesusukat. Ja ne on nyt siinä vaiheessa, että olen aloittanut kiilalisäykset. En tiedä vielä kuinka pitkä varren tuun kantapään jälkeen tekemään, mutta mä yritän saada ne valmiiksi. Joo, ne oli neulesuunnitelmat ja sitten muita tavoitteita oli, laitoinkohan mä että 400 metriä neulottua lankaa, joka nyt pitäisi aika hyvin toteutua, kunhan mä vaan muistan punnita ja kirjailla, mitä mä neulon. Ja sitten ajattelin tosiaan osallistua siihen neulekuvahaasteeseen. Ajattelin myös yrittää täytellä sitä neulepingoa. Katsotaan, tuolla muuten on tiskikone päällä, jos kuuluu jotain ylimääräisiä ääniä. Mä en nyt panostanut tähän settiin sen kummemmin. Mä ajattelin, että mä vaan tässä nopeasti arjen lomassa kuvaan tämän pätkän. Ja joo. Siinä varmaan mun neulemaraton viikon aloituspuheet. Tässä lopussa nyt näette vielä sitten vähän pätkää, että miten mun päivä on tästä jatkunut, kunhan muistan vielä jotain kuvata, että tässä vaiheessa mä en tiedä, mitä mä muistan kuvata ja mitä päivä tuo tullessaan. Mutta toivon mukaan nähdään huomenna samoissa merkeissä, eli Wool Me Once -neulemaraton 2021.